Mut hei, nostakaa, mä en käytä. What is this? What is this? Ihan sika hyvät. Joo, tämmöset niinku korkeavyötärypikkarit. Joo. Koska sä näyttäisit ihan myös jotain vähän silleen, että jos mä otan susta kuvia näjalassa, niin sä saat myös semmosen vauvan näkönen. Mitäs se karva? Mitä? Karvo. Mitä se karva tuli? En mä ainakaan näe. Joo, nosta vähän sitä. Joo. Ja sitten sä voit muokata, sä voit tehdä nyt yhdenlaisen ja sitten katsoa, että tuleeko minkäänlaista niinku lämpöä tai vastakaikua. Tai porukka vaan silleen, mitä vittua. Niin, sit sä voit muokata sitä sen jälkeen. Bad bitches, shiny things, everybody hold it. Everybody hold it. Everybody hold it. Daydreams and thousand heights. I ain't got 99 problems, most of them bitches ran it.